Insinööriliitolla oli tarve kertoa jäsenedustaan nykyisille ja tuleville asiakkaille. Tämä haluttiin toteuttaa inspiroivalla ja viihdyttävällä tavalla. Ja mehän sitten mielellään tartuttiin haasteeseen. Me keskusteltiin paljon Insinööriliitosta, meidän jäsenistä ja videon tavoitteista. Ja Kuubi poimi sitten niistä ne oleellisimmat ja siitä päästiin sitten loistavasti eteenpäin. Kohderyhmää pohtiessa mä joku sitten heitti, että tarinan päähenkilö voisi olla robotti. Me kaikki innostuttiin siitä ja nyt meidän tarvii saada enää meidän asiakas mukaan tähän meidän visioon. Kuubin ehdottama robottiahmo tuntui Insinööriliittoon enemmän kuin sopivalta. Me toivottiin sen hahmon olevan sympaattinen, mutta kuitenkin semmoinen ryhdikäs ja ylpeä omista tekemisistään ja osa insinööriyhteisöä. Me lähdettiin suunnittelemaan käsikirjoitusta, hahmoa ja maailmaa yhtä aikaa, jotta saatiin ne tukemaan mahdollisimman hyvin toisiaan. Aluksi me tehtiin hahmotelmia robotista ja mietittiin tiimin kanssa hahmon ominaisuuksia, rakennetta, luonnetta, väritystä. Toki asiakkaan värit piti saada mukaan ja kaikkia pieniä yksityiskohtia viilaatiin rekisterikilvestä eteenpäin. Sen jälkeen päästiinkin jo mallintamaan itse hahmoa. Ja tässä kohtaa hahmolle tarttu mukaan lempinimi Insi. Me haluttiin pitää hahmo mahdollisimman yksinkertaisena, mutta sitten heräsi kysymys, että miten se ilmaisee sitten tunteitaan. Ajattelin sitten, että tuntosarvien avulla ja lisäämällä kasvojen visiirin yksinkertaiset lediruudut suulle ja silmille saataisiin se ilmaisemaan niitä tunteita kivasti. Itse mallintamme meni suht nopeasti, koska meillä oli hyvät sketsit siinä valmiina pohjalla. Mutta itse rigaaminen ottaa sitten aina oman aikansa. Rigaamisella tarkoitetaan 3D-ohjelmassa hahmon luurangon luomista ja kontrolleja, että miten hahmoa liikutellaan. Esimerkiksi käsiä ja tässä tapauksessa telaketjuja ja päätä ja ynnä muuta. Käsikirjoituksen jälkeen me päästiin kuvakäsikirjoituksen kimppuun. Samaa aikaa Elina työsti 3D-puolella sitä maailmaa sen takia, että Insilla olisi välittömästi joku paikka seikkailla, kun me saadaan hahmo valmiiksi. Robotin maailmasta haluttiin vähän futuristina tyylitelty, mikä voisi vedota hyvin kohderyhmään. Erilaisista sarjakuvista ja peleistä haettiin tosi paljon vaikutteita, mikä johti sitten esimerkiksi siihen, että roskikset on vähän vinksellaan ja talot on kaarevia. Sitten päästäänkin siihen hauskimpaan osuuteen eli animointiin. Tässä vaiheessa hahmolle annetaan liikkeet ja eleet ja se saadaan eloon. Sen jälkeen kaikki tehdyt palaset otetaan ulos 3D-ohjelmasta ja yhdistellään editointiohjelmassa, jotta saadaan lopullinen video aikaiseksi. Lopuksi lähetettiin sitten koko paketti ääniä. Äänielokuvayhtiö Huminan kanssa käytiin vähän meidän näkemystä läpi. Tyypit ihan mukavasti haastokin meitä joissain tietyissä kohdissa siinä meidän näkemyksessä. Ja päästiin kyllä yhdessä tosi hyvään lopputulokseen. Työelämä muuttuu ja kohtaa jatkuvasti uusia haasteita. Pysytään siis kimpassa ja tehdään työelämästä ja arjesta entistä parempaa. Jos et ole vielä jäsen, niin liity nyt. Nythän sitten vaan innolla odotetaan kampanjan tuloksia. Asiakkaan kanssa vähän pohditaan jo, että mitä se Insi seuraavaksi tekee, missä se seikkailee ja mitä sillä on seuraavaksi mielessä. Kuubia suositeltiin mulle. Insinööriliiton tavoitteiden edistäminen yhdessä Kuubin kanssa on ollut aivan unohtumaton kokemus. Suosittelen.